Ossi Rajala Lännen Mediaterveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL tuoreessa tutkimuksessa todetaan, että syntyperä määrittelee usein erityisesti lapsen asuinalueen Helsingin, Tampereen ja Turun seudulla. Tutkimuksen mukaan asuinalueiden etninen ja tulotasoon perustuva eriytyminen on lisääntynyt hieman, mutta on yhä kohtuullista. Mistään kriisistä ei ole kyse, pitkällä aikavälillä voi kuitenkin aiheutua ongelmia, jos kehityksen suunta pysyy samana. Kasvua on ollut erityisesti pienituloisten alueellisessa eriytymisessä Turun ja Tampereen seuduilla. Etninen eriytyminen on muuttunut vähemmän, kertoo THL:n tutkimuspäällikkö Timo Kauppinen. Muutokset eivät ole dramaattisia, sillä eriytyminen on vahvistunut lähinnä parilla prosenttiyksiköllä THL:n eriytymisindeksin mukaan. Eriytymisellä vaikeita seurauksia eriytyminen johtaisi kärjistyessään siihen, että kaupunkeihin muodostuisi vahvasti rikkaiden ja köyhien asuinalueita sekä kantaväestön ja maahanmuuttajataustaisten kaupunginosia. Erilaisten ihmisten kohtaamiset ovat pidemmällä aikavälillä yhtenäisyyttä lisääviä, vaikka ne voivat luoda haasteita lyhyellä aikavälillä, tutkimuksessa todetaan. Kyse on siis myös siitä, kuinka hyvin yhteiskunnassa pystytään luottamaan toisiin ja hyväksymään ihmisten erilaisuus. Tutkimuksen mukaan etninen eriytyminen on lapsilla vahvempaa kuin työikäisillä, lasten voimakkaampi eriytyminen saattaa kertoa siitä, että etenkin suomalaistaustaiset lapsiperheet muuttavat pois alueilta, joilla asuu paljon ulkomaalaistaustaisia, Kauppinen sanoo. Helsingissä on jo huomattu, miten tiettyjen koulujen oppilaaksiottoalue vaikuttaa asuntojen hintoihin, eli toiset koulut ovat suositumpia kuin toiset. Eriytyminen on jo vuosia huolestuttanut myös sen takia, koska maahanmuuttajien kotoutuminen ja suomen kielen oppiminen on todennäköisesti helpompaa, jos ympärillä on enemmän kantaväestöä. Turku erottuu joukosta. Turku nousi tutkimuksessa esiin siten, että Turussa eriytyminen on ollut selvempää kuin Helsingissä ja Tampereella. Yhtenä syynä tähän on se, että Helsingissä ja Tampereella on sijoitettu tuettuja vuokra-asuntoja hyvin erilaisiin kaupunginosiin. Tämä on hillinnyt eriytymistä. Turussakin on pitänyt näin tehdä, mutta suunnitelmat eivät ole kovin hyvin siirtyneet paperilta käytäntöön. Tutkimuksen mukaan maaomaisuuden myyntitavoitteet ovat Turussa suuremmassa roolissa kuin Tampereella ja Helsingissä. Tulotason mukainen eriytyminen on vahvistunut Turun ja Tampereen seuduilla. Etninen ja tulotason mukainen eriytyminen seuraavat osin toisiaan, mutta eivät ole täysin päällekkäisiä ilmiöitä. Pienituloiset maahanmuuttajat ja pienituloiset kantaväestön edustajat eivät keskity samoille alueille, Kauppinen toteaa.